No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope, ja tänään tehdään jotain erilaista. Tänään reagoidaan Auroraan. Olette pyytänyt tätä jonkin verran, ja Aurora on itse asiassa mulle silleen tuttu artisti, on kuullut häneltä joitain kappaleita, ja tää nyt oli tämmönen mua miellyttävä vaihtoehto tänään. Teki tosiaan mieli ottaa Aurora käsittelyyn. Jostain syystä just tällä viikolla tarjotaan vähän jotain erilaista kaikkeen taiteelliseen ja rockimpaan musaan, mitä me ollaan nyt viime viikkoina käyty. Aurora on aika erikoinen persoona, jos et ole hänen esityksiä aikaisemmin kattonut. Ja hänen tekniikkansa on aika mielenkiintoinen. Joten analysoidaan sitä tänään vähän tarkemmin ja toivottavasti sä saat tästä reaktiosta paljon asioita irti. Tosi hyvä kontrolli. Upea tuottamus. Siis laulaaks tässä kaikki bändin jäsenet? Isot peukut sille. Tosi vaikeeta, etenkin laulaa ja soittaa samaan aikaan. Wow. Isolation makes me hungry. Will you stay here till I sleep? You return home in the morning, but you never really leave. Ihania koruja. Memories alive. Minimaalisia, hyviä tyylittelyjä. So divine. With a goddess in my right eye. Nosteimmat on tosi tiukat. Vaatii paljon treeniä, että ne on noin upeat paikoilla. Ja nämä harmoniat siis niinku koko bändillä on vaan jotenkin, ne on hienosti sävelletty ja hienosti toteutettu. Hurmaavat. Aurora vokaalin käyttö on tosi mielenkiintoista. Hän ei sano animal, hän sanoo animal, animal. Tuleeko sitten murteesta vai onko se hänen valitsemansa asia tähän kyseiseen kappaleeseen? En tiedä, mutta mielenkiintoinen. Ei oo pleasure, vaan pleasure. Aurora on tosi hyvä sekoite, eli sekoitetaan rinta- ja pää-ääntä. Rekisterin rajat on häivytetty upeasti. Hyvä crescendo. Vaikea tehdä livenä. Tää on niin tyylikäs. Hieno live-versio. Yes. Sitten tuo rintarekkari tulee kyllä silloin tällöin Auroralla vahvasti esille, mutta ainoastaan silloin kun Aurora päättää. Ja rekisterirajat, täällä on vähän semmosia kiksaus- tai jodlausefektejä myös, mitkä on niinku selkeästi harkittuja ja todella tietoisesti uloslaulettuja. Palataan niihin kohta.
taas crescendo. Animal, hunting for an animal, animal. Ho, ho. No niin. Aurora, mikä näkemyksellinen pop, folk, indie, prinsessa hän onkaan. Mä ymmärrän, että hänen laulutyylinsä ja energiansa ei ole kaikkien juttu, mutta onhan hän nyt tyyppinä ihan kuin joku fantasiahahmo ja mielenkiintoinen katsoa ja seurata. Hänen soundinsa on jotenkin tosi rehellinen. Tai niin paljon kuin hänellä onkin tuossa roolia yllä, niin samaan aikaan musta tuntuu, että hän ei kuitenkaan esitä mitään. Siellä ei kuulu mitään ylimääräistä äänen manipulointia tai filtteriä. Esimerkiksi tällaista soundia tai muutakaan kevennystä ja pääääntä lukuun ottamatta. Auroran soundi on mun mielestä jotenkin tosi vahva ja haavoittuvainen samaan aikaan. Hän viihtyy paljon siellä päärekkarissa, mutta miksaa tarvittaessa, niin kuin mä sanoin, niin sitä rintaa mukaan, kun se on perusteltua ja hän tahtoo tehdä niin. Ja Auroran ilmeistä mä haluan sanoa kanssa. Tuossa alussa esimerkiksi, katsotaan. You are the victim of my love. I tangle. Hän manipuloi soundiaan sillä tavalla, että hän käyttää paljon kasvonsa ilmeitä kaventaakseen ja keventääkseen hänen soundiaan. Hän ei sano, että I dangle, vaan hän valitsee I dangle tyyppisen tosi keveän, tyttömäisen, ehkä naivin tai lapsekkaan soundin siihen, mikä mun mielestä taas toimii hänen tyylissään tosi hyvin. Mutta tää on niinku laulajalla tosi tärkeää, että tiedä, että sun ilmeet vaikuttaa sun soundiin, laula peilin edessä, että sun ilmeestä tulee tietoiset, koska sun ilmeet vaikuttaa tietoisesti tai tiedostamatta sun soundiin. Ja totta kai se on paras, jos ne vaikuttavat siihen tietoisesti, niin silloin se on tietoinen valinta, eikä vahinko ja pahimmassa tapauksessa maneeri. Eikö niin? Me ei haluta hirveästi maneereita sinne, koska silloin laulusta häviää herkästi sielu ja koskettavuus. Ei olla rikkinäisiä levyjä soimassa samaa trackia koko ajan, vaan tarjotaan jotain uutta ja taiteellisesti tarkoin harkittua kamaa. Aurora on tosi ekspressiivinen, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin. Käsien liike on myöskin hänelle tosi tyypillinen noiden kasvojen ilmeilyn lisäksi. Ja se kuuluu taas siihen hänen lavakarismaansa ja tuo mielenkiintoa katsojalle, ainakin mulle. Mutta se myös antaa tukea. Kun sä nostat käden, sun kädet, tai toisen, mutta mieluummin kummatkin, se antaa sun keskivartalolle tukea. Ja enemmän tai vähemmän riippuen siitä, millä tavalla sä liikut, mutta se on yksi hyvä tapa skarpistaa sun tukilihaksistoa. Se myös antaa sulle psyykkisesti tukea. Kun sä kytket sun koko vartalon sinne, niin yleensä laulusuoritus on parempi. Mä sanon mun oppilaille, että löydä sun oma luonnollinen asento ja liike laulaa. Harvoin sun on mukava laulaa paikoillaan jäykkänä seisten. Eiks niin? Mieluummin vaikka aloitat sillä, että heijaat vähän jalkaa puolelta toiselle ja löydät jonkinlaisen mojon itses kanssa. Sitten, mitäs muuta mä haluaisin sanoa? Dynamiikkaa mä tuolla ihastelin jo aikaisemmin, mutta mennäänpäs vaikka tosta. Vähän vielä aikaisemmin. Tossa on niin hyvä juttu. Tossa on hyvä esimerkki, miten upea kontrolli Auroralla on. Mä en nyt voi hirveän hyvin emuloida sitä, koska mun mikki särkee tosi herkästi, mutta
tossa hän flippaa hienosti tälleen jodlaustyyppisesti sieltä päärekkarista ja sitten tiukentaa sitä soundia. Kuunteles. Hieno lopetus. Tosi vahva. Crescendo. Vahva kontrolli. Joka fraasi on vahvempi. Sitten tosi vahva. Ja sitten tommonen tosi eteerinen, kevyt herkkä. Sitten nostetaan tämän britken jälkeen kertsiin. Yeah. Melodia muuttuu myöskin vähän korkeammaksi, että saadaan vielä lisää botneja ja coveria tähän kertsiin. Sitten tulee toinen hyvä dynamiikka tässä. Sitten vähän kovempi. Vähän vielä. Sitten vielä. Vaatii tosi paljon, etenkin livessä, siis tuottaa se noin under control. Noin, siis Auroralla on ihan ohjat käsissä tässä. Ja suorituksen mielekkyys näkyy hänen ilmestään. Tässä tulipas hyvä screen freeze tähän näin. Etsitäs vielä jotain kivaa. Mä puhuin noista tyylittelyistä ehkä. Tai ajattelin tosi kovaa. Toivottavasti se kuului sinne asti. Hän teki jotain pientä riffiä. Alussa oli siisti liuku. Voidaan kuunnella se vielä. Tosta. En ole ihan oikeasti suunnitellut, että se tulee noin äkkiä tuo laava. Hän ottaa aikansa noiden liukujen kanssa tosi upeasti. Ne ehtii tulla läpi yleisölle. Ei kiirehitä niiden ohi. Ja mennäänpä sitten tuohon tokasäkkäriin. Täällä tuli sitten enemmän tyylittelyä. Vähän niinku stepping up to the next verse. Pientä, tyylikästä. Ja tässä on tosi kivaa melodian mukaista originellista. Tää on hauska. Step by take. Huomaatko, miten hän on niin ekspressiivinen koko vartalollaan? Siis sitä on ilo, tosiaan siis ilo seurata. Kontrollista sanoin, mutta otetaan nyt kuitenkin vielä ihan kertakielon päälle. Ja yritäpäs treenata tuota kotona. Se kuulostaa tosi helpolta, kun hän vaan tipauttaa sen tolla tavalla ulos. Mutta mä kerron, se ei ole noin helppoa, miltä se näyttää ja miltä Aurora saa sen kuulostamaan. Tommonen pieni jodlausefekti, niin siitä tulee helposti paljon isompi kiksaus tai hyppy, mitä sä aiotkaan. Joten se oikeasti vaatii treeniä, että noin samettinen, herkkä ääni pysyy siinä asetuksissa koko kappaleen ajan. Ja erilaisia lopukkeita on kanssa mukava tarjoilla. Niitä Aurora otti täällä tosi rikkaasti. Oli alas menevää liukua, vähän kuin jossain siellä aikaisemmissa floor-reaktioissa oli. Ja sitten on keveämpiä, nopeita vibra. Auroralla on tosi viehättävää, nopea vibra. Ja niitä on ihana kuunnella
lopukkeessa. Mutta siis kaiken kaikkiaan Aurora on mun mielestä mahtava esiintyjä, joka ei turhia peltaile, vaan läsnä on pääääni ja kevyt miksi. Kevyt mix, kevyt sekoiterekkari tarkoittaa sitä, että hän ei ole niinku tämmöisessä vähän stydimmässä asetuksessa, vaan sitä päääänen ja rintarekkarin miksiä vedetään vähän tänne ylöspäin. Eli se olisi esimerkiksi tällainen kevyt sekoiterekkari. Se ei ole niinku ihan täällä. Se ei ole ihan päääänessä, vaan sinne otetaan kuitenkin vähän tätä rintarekkaria mukaan. Aurora on jotenkin tosi raikas myös mun mielestä kuunnella. Vai mitä sä oot mieltä? Mun mielestä hän on kuin jotenkin semmonen raikas, mukava, keväinen tuulahdus paikallaan just tähän viikkoon, just oikeaan paikkaan. Mut tosiaan kerro mulle, mitä sä tykkäsit Aurorasta, mitä sä tykkäsit tästä reaktiosta ja mihin biiseihin sä haluaisit, että mä reagoin. Eikö ollaan yhteyksissä ja nähdään ensi viikolla. Moi moi!